nyt sytytämme kynttilän, se liekki leimata. Me odotamme Jeesusta seimessä nukkuvaa. Me odotamme Jeesusta seimessä nukkuvaa. Nyt syttyy toinen kynttilä ja valo laajenee. Suo Isä tänne Jeesuksen, se hetki lähenee. Suo Isä tänne Jeesuksen, se hetki lähenee. Kynttilä tässä, no, sytyttää. No, ei nyt sitten ruveta nyt hommaamaan vielä. Lauletaan. Nyt lauletaan, vaan voidaan kuvitella, että on kynttilä. Nyt poistaa kolmas kynttilä, niin kirkas kutsuva. Oi kohta meille kuningas, jo syntyy tallissa. Oi kohta meille kuningas, jo syntyy tallissa. Nyt syttyy neljäs kynttilä, jo joulun sarastaa. Me odotamme Jeesusta, hän kaikki pelastaa. Me odotamme Jeesusta, hän kaikki sellainen adventtisunnuntain kunniaksi. No niin, aatto vaan minä päivänä se. Ei kun joka adventtisunnuntai sytytetään. Neljä adventtisunnuntaita ennen joulua, niin sytytetään yksi kynttilä. Mm, ja se tietää, että ihan kohta on Jeesuksen syntymän aika. Olen minä, en ollut kaikista niistä tietoisia. Sullahan ne on tuossa täällä sitten se. Kaikki tiedot, niin. Kyllä. Katsotaan nyt, mitä lauletaan nyt sitten. No okei, katsotaan vaan. Papalle se tietää, että mitä enemmän joululauluja lauletaan, sitä lähempänä joulu on, eikö niin? Totta kai. Niin, ja kyllähän meidän pitäisi laulaa sitten kaikki poppoukin täällä, ketä on. Niin mikä laulu sitten lauletaan? Joku yhteislaulu. Joulu yö. Niin, se on sulle merkki siitä, säilytty. Että... onko hyvä?